No, bara päivi tällainen pro gamer dappe. Och nytkin minä get ofta en odua raittoin mi kohtuu saamia unboxing. No vahtana että unboxing tällä hui päkkän dappe YouTuben. Natte tää mis kalkaa etämä saamia tekkaa näin lehkit. Joo. Ja min huestas oos sedan saamia unboxing raitton. Min hodun ofta bahka. Tällä pohtan ja saahtanko myrnä mua kohtalla pohtan ehkä täht korona-ikki ei saahti olla nollapalas tein muukin menen tällä pohtan. Muut. Min hodun ofta bahka. Ne aina bet. Tälle kurppiuvun arvirulatset. Muuten laagan plastabattin kurppiuvun alja plastabattia. Ja tälle saadiuvun tämän kohtiuvun ruokililohka, että täällä on saamia attaché-väska. Tarkille stresskuffert. Sommergille salkku. Joo. Ja tälle mennään min vurkta min Kehten tiurasemus ja tehalemus tinkkai tälle tahte takkar stresskufferta siste saame stresskufferta. No, min rahpat. Täällä kun halu puori portiuvun arvioilla saamia stresskuffert iunia kurppiuvun huipuorit saadiuvun manen huipuorit puoli kun teillä kun kalkkai pohti että tänne muukin mennään pohti. Jorkuitte mihkina olkko että hui fiina portiuvun ja hui fiina olkkotusna että saamme arvioilles stresskufferta attaché-väsko. Tää min rahpa tämän vuostas pakaa. Min potktaa jakkalti tuon kaskat. Tämä on vähän haaveljakkaltit. Varkasa rahpat. Ja minä pilleistä min finna attaché-väska. Tämä min finna salkku. Onko suoman lohkit. Täällä on aina vetän saamia arvioilles alliet plastabattia. Ja takkadalle. Valle finna pakt. Saamia attaché-väsko. Aktiivisesti muus lahpui kaakti, tänne kohdali muuten riukomi i meidän nähtä täällä minne min porti min getn tehalemus ja diurasemus anu tinkkait. Riuko jääketeli roskeli pitsan roskeleetse. Karsi hirmasti olla rihpaleetse eli pitsan tän muu attaché-väsko. Joo, ja täällä on toppan siste täällä mus olto kaaktia. Karson laata kaaktia. Ja avveli vielä toppe. Näkkä tätä siskopelliä. No. Siellä min alkki mulle lohpia, min vuostais saamia unboxing oosin. Täällä on mun kaaktia. Tokkar hervohtast. Säblä tokkar. Joo. Salvi rohkea ja. Tää oli vuorre. Te. Olo kiito näetsi.